Siinä pyörii taustalla Alan Wake 2-pelin pelitallennus latausvalikko. Antaa sen siellä nyt taustalla soija. Tästä mä sain pelattua tämän läpi tuossa viikolla Alan Wake 2-pelin ja tuosta viimeisestä tallennuksesta näkee, että peliaika on ollut 21 tuntia 42 minuuttia. Eli yli 22 tuntia peliaikaa tämän pelin parissa, joka tietysti jakautuu useille päivälle, useammalle viikolle. Voin sanoa heti, että pelasin helpommalla tasolla läpi, vaikeimmat tasot on sitten semmoille tosipelaajille. Mutta muutama sananen tästä pelistä, omat mielipiteet. Se on todella hyvä peli. Ei erinomainen, ei täydellinen. Siis se on erinomainen. Sanotaan, kyllä se on erinomainen, mutta ei täydellinen. Mutta se on erinomainen peli. Todella, todella hyvä ja uskallan suositella. Siinä pelataan kahdella hahmolla. Tietysti nimihahmolla Alan Wake ja sitten tämmöinen FBI-agentti Saga Anderson. Saga Anderson on naishahmo ja Alan Wake mieshahmo tietysti. Ja no ennen kuin niihin mennään niin tarkemmin, niin oli kyllä sellainen peli, että en ole koskaan ennen pelannut vastaavaa. No tietysti joka ikinen uusi peli on sellainen, jonkalaista en ole pelannut ihan. Mutta siis en tällaista vastaavaa, oli todella erilainen. Ja se johtuu varmasti osittain siitä, että en ole noita Remedin, joka tämä on tehnyt, niin aikaisempia pelejä pelannut kuin Max Paynein silloin alkuaikoina, Remedin toiminnan alkupuolelta, Max Payne. Sen pelasin läpi, mutta sen jälkeen esimerkiksi Alan Wake 1 on jäänyt pelaamatta kokonaan, ja vaikka se Control, mikä sai hyvät arviot, on jäänyt pelaamatta valitettavasti. Mutta Alan Wake 2 voi kyllä pelata ilman, että olisi niitä pelannut. Tosiaan kahdella hahmolla pelataan Alan Wake ja Saga Anderson. Ihan alussa kyllä pelataan aloituspätkä vielä kolmannella hahmolla, mutta se nyt ei varsinaisesti ole semmoinen pelihahmo. Mutta seikkaili tässä pelissä kyllä sekin hahmo sitten tietyissä muodossa. Tuo oli todella erikoinen, erilainen peli. Ja se oikeastaan aloitetaan sillä Saagan hahmolla. Sillä pelataan hyvä tovi. Sitten pääsee pelaamaan Alan Wakein hahmolla. Ja sitten se vaihtelee, peli määrittää siinä itse milloin vaihtelee hahmojen välillä. Kunnes päästään tiettyyn pisteeseen, että saa itse valita kummalla pelailee. Mutta sitä ei pysty vaihtamaan ihan niin kuin milloin vaan, missä vaan nappia painamalla vaan. Siinä on semmoisia pisteitä, tallennuspisteitä, missä talonmiehen huoneita tai kämppiä, jossa voi vaihtaa sitten kummalla pelaa ja siellä voi tallentaa myös peli. Eli tallennustakaan ei voi tehdä missä sattuu. Ainoastaan semmoisissa tallennuspisteissä. Ja sitten kun pääsee siihen vaiheeseen, voi vaihtaa sitä hahmoa, kummalla pelailee, niin ne tosiaan voi pelata ihan vapaassa järjestyksessä, kunnossa taas ihan lopussa ne yhtyy sillä tavalla loppuhuipennukseen. Ne tarinat. Ja tässä sama tarinahan se on, mutta kumminkin hahmon niin kuin oma reitti ja sitten kuljetaan. Ja ne on hyvin erilaiset. Se mitä siellä Saga Andersonilla pelataan ja mitä Alan Wakeilla pelataan, niin hyvin erilaiset. Ja molemmissa oli huippujuttuja, huippukohtauksia, mutta se pikkunen ehkä kritiikki, minkä mä antaisin, niin Alan Wakein puolella erityisesti, niin se eteneminen oli välillä niin kuin melkoista etsimistä ja kattelua, että mistä sitä mennään. Ehkä niin kuin pikkasen turhan monimutkaista kikkailua, kun siinä käydään välissä tietysti se voi vaihtaa samassa paikassa, niin voi vaihtaa maailman näkymää ja voi kikkailla semmoisilla valoilla ja kaikenlaista tällaista, niin oli ehkä pikkasen sellaista, niin kuin pikkisen sellaista liian monimutkaista välillä. Mutta toisaalta se oli kuitenkin sitten lopulta aika suoraviivaista, että kun meni vaan ja eteni, niin kyllä sieltä löytyi ne, mihin piti mennä ja miten piti tehdä, mutta ehkä pikkasen olisi itse sitä säätänyt, oma mielipide. Ja sitten ihan lopussa, niin se loppu oli ehkä, sekin oli ihan pikkasen niin kuin pitkitetty
turhan pitkäksi, että pääsi sinne ihan lopputaisteluun. Turhan pitkäksi pitkitetty. Olisin vähän sitä lyhentänyt. Mutta muuten jees. Taistelut tässä on aika vähäistä. Ainakin sillä helpommalla tasolla. Mutta vaikka ne on aika vähäistä, sinne tulee niitä kaikenlaisia mörköjä ja mörköllejä, kun tämä on vähän tämmöinen yliluonnollinen peli, niin aika vähäistä, niin ammukset oli lopussa mulla aika useinkin. Mutta niitä sai kyllä sitten lisää, että ei se nyt siitä jäänyt kiinni. Mutta siinä olisi voinut ehkä monessakin kohtaa vaan viilettää menemään ohi niistä vihulaisista käyttämättä yhtään kutia. Ja olisi jättänyt ennen sinne jälkeensä. Tai olisi säästynyt ammuksia. Mutta aina se ei onnistunut. Kovia ne oli seuraamaa. Ja ne tuli perässä. Sitten tämmöiset pomotappelut, kun välillä tuli muutama semmoinen kovempi vastus. Huippukohta pelissä. Niin. Osa oli suht haastavia, sillä helpommallakin tasolla meni monta yritystä. No en mä mitään varmaan ekalla yrityksellä, enkä päässytkään, että tainnutkaan päästä läpi ekalla. Kaikkiin meni useampi yritys, mutta johonkin meni sitten oikein montakin yritystä. Ja. No, niinkin saattoi vähän jäädä jumiin, kun ei välttämättä niin kuin hoksannut, että mitä siinä pitäisi tehdä. No nykyään tietysti tässä etenemisessä onpa sitten monimutkaista tai jää johonkin pomotappeluun jumiin, kun ei tiedä, mitä pitäisi tehdä, niin netti on apuna. Täytyy myöntää, että olisinko 3-4 kertaa käynyt jostain läpipeluohjeesta netissä tai YouTubessa videoista katsomassa, että miten sitä kohdasta pääsee eteenpäin. Mutta esimerkiksi viimeinen pomovastustappelukohtaus, niin en käynyt katsoa ollenkaan. Ihan itse selvitin sen. Se oli kyllä aika yksinkertainen juttu selvittää, että ei siinä mitään. Mutta yrityksiä meni. Useampia. Yksi maailmanmaineeseen nousu kohtaus on se musikaalikohtaus. Tässä käykää katsoa YouTubesta videota, jos löydätte. Alan Wake on musikaalissa mukana ja siellä tallustellaan menemään. Aivan huippukohtaus kyllä. Pelottelu säikyttelykohtaukseen tässä oli aika paljon. Ja voi sanoa, että säikähin useamman kerran pelin aikana. Jossain vaiheessa niitä vähän oppii sitten odottamaan ja varomaankin, mutta melkoista säikähtelyä oli ohjaajalle niitä käsistä melkein. Ja sitten jotenkin tässä oli semmoinen tunnelma, oli niin kuin aivan, voisi sanoa, että selkäpiitä karmivaa välissä, ainakin itsellä. Ei, se ei ole semmoinen, että siinä niin kuin yöunet menettäisi tai mitään, mutta oli niin kuin pelottava peli, sillä tavalla, kun peli voi olla pelottava, ei se äärimmäisen. Joku elokuva on paljon pelottavampi voi olla, mutta sillä tavalla kun peli voi olla pelottava, niin on pelottava. Ja tällähän taitaa olla K18 leima, että ihan syystä voin sanoa kyllä, että on se leima. Mutta oli kyllä säikyttelyä ja pelottelua enemmän kuin tarpeeksi. Ei sitä mun mielestä liikaa ollut, mutta ainakin riittävästi. Se pelimekaniikka tosiaan, niin siinä oli erikoista juttu, että välillä oltiin siellä pelaamassa, pelattiin Saga Andersonilla tai Alan Wakeilla ja sitten niillä oli kummallakin tämmöinen oma mielentilansa, mihin ne pääsi menemään sitten kesken kaiken milloin vaan ja siellä piti tehdä kaikenlaisia juttuja ja yhdistelmiä ja muuta, niin on sillä tavalla se pelimekaniikka erikoinen, että jossain arvostelussa, ihan suomenkielisessä, olisiko ollut Ilta-Suomissa vai missä? Kovat kehuthan tämä on sanonut melkein joka arvostelussa, ei kaikissa, mutta suurimmassa osassa. Niin oliko tosiaan Ilta-Sanomien arvostelussa, että jos sun pelivalikoima on sitä, että joka vuosi ostat uuden NHL, niin tämä peli ei ehkä ole sulle sitten sopiva. Mutta kaikille muille, niin voin suositella. Erikoinen, pelottava, huikea pelikokemus. Ei ihan täydellinen kuitenkaan. Joissain ensimmäisessä arvioissa oli, että vähän bugiinen. Tuppaa olemaan nämä pelit, kun ne tyrkätään markkinoille äkkiä. Tätä ei hirveän äkkiä tyrketty, vuosikausia tehty. Mutta kuitenkin bugeja saattaa olla. Mutta kun mä en ollut ihan ensimmäisten joukossa, niin olisiko tämähän on vaan ladattavana versio. Ei ole
fyysisenä kopiona ostettavana mistä, ladattavana vaan, niin olisiko ollut siinä jo päivityksiä mulla sitten, ei pahempia pukeja. Muutama puki oli semmoinen, mitkä ei niinku mitenkään sitten pilannut pelikokemusta. Yksi kerta oli semmoinen, että ruutu meni ihan mustaksi ja sillä piti käynnistää väkisellä sammuttaa koko peli. Mutta ei aiheuttanut sen kummempaa hämminkkiä. Yksi puki oli semmoinen jännä, että Alan Wakein puolella pelasin, niin se niinku, siinä oli joku tämmöinen puki, grafiikkapuki, että se ei kävellytkään se Alan Wake. Se liikkui kyllä, mutta liukui niin kuin koko ajan vaan menemään. Se kääntyi ja sitten kun kulki, niin se liukui ihan vaan se ukko. Ja sillä oli ase, niin kuin sinne roikkui ilmassa mukana ja semmoinen joku grafiikkapuki. Sekin sitten kun sammutin peliä käynnisti, niin se toimi taas. Tämmöisiä pikku juttuja, mitkä ei niin kuin sitten pelikokemusta sinänsä häirin. Mutta on loistava peli. Tykkäsin kovasti. Suosittelen kaikille tämmöisille kauhuseikkailun ystäville. Kokeilkaa, jos kiinnostaa.